Ja nyt kun meidän kana on luuton, me valmistetaan meidän pallotiinin täyte. Ja näin, kanapallotiini on nyt tullut uunista. Seuraavaksi otetaan siitä naru pois. Ja se rupeaa olemaan sitä myöten valmis. Ja tämä on semmoinen eväs tosiaan, että tätä ei enää monessa paikassa näe. Tämä on enemmänkin semmoinen ammattitaidon ja artesaanitaidon kunnianosoitus. Ja asiakkaat varmasti osaa tätä arvostaa. Niin tätä kannattaa kyllä kokeilla ja harjoitella, vaikka se hieman saattaisi aikaa ottaakin. Toimii sekä kylmänä että lämpimänä alku- tai pääruokana.